Rachel, Alice, tulkaa. Joo, Amanda, odota vähän. Tuu, Alice. Joo. Miksi meidän edes piti tulla ulos? En mä tiedä. Kenen se oli? Mä oon niin täynnä lunta. No niin on kuule minäkin. Ja se pitää vain kestää. Niin, et sä voi yhtäkkiä rupea valittaa. No joo, mä en valita enää. Mennään. Hei, muuten toi puuhan on hyvä. Mennään sinne. Onks nää bambuja? Ei oo. Haha. Mun pipo lähtee päästä. Ui. Toi oli hauskaa. Tulkaa tekin koittaa. Pitääks meidän hypätä tuolta asti? Pitää. Okei. Onneksi kissat on hyviä kiipeämään. Ui. Tosi hauskaa. Mä en kyllä ihan tiedä, mä oon koira, hei. Ja. Mä koitan uudestaan. Ja. Toi ei oo kyllä yhtään hauskaa. Hui. Mitäköhän sille tapahtuu? Niinpä, mennään kattoo. Ja... Mitäs missä se on? En mä jaksa etsiä sitä. Kyllä pakko mennä. Missä se on? Niin just. Hei, se on tuolla. Oota mua. Amanda. Niin mitä? Mikä sun nimi alkaa? Alice. Niin, mitä minun pitäisi tehdä Rachelille? En mä tiedä, mutta mä aina sekoitan sut, kun sun siskonhan nimi on Alicia. Niin mun siskon nimi on Alicia. Siis Alicia. Niin mä aina sekoitan sun nimen siihen. Okei, sit mun pitää miettiä, että hei, ei toi oo sun nimi, toi on sun siskon nimi, mutta mennään auttaa. Sattuuko sua? Niin sattuko? Auts. Kyllä se sattuu, kun hei tippuis jostakin jättipuusta. Hei. Mennäänkö tonne? Ehkä se ei oo hyvä idea. No, mun mielestä on. Tulkaa. Apua! Alice? Ei kun... Niin mitä? Ei mitään. Mä sanoin siis Rachel. Sä sanoit kyllä Alice. Ai jaa. Mä sanoin sit vahingossa Alice. Rachel! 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 Missä se on? Ei oo aikaa pelleillä. Mun on pakko mennä. Ei. Sä et saa mennä. Koska sitten mä jään tänne pimeeseen yksi. No, tänään ei oo edes... No, nyt ei oo edes ilta. Nyt on ilta. Näetkö sä nyt? Tässäkin on pimeetä. Nyt ei se on merkki siitä, että on ilta. Kyllä täälläkin voi olla valoa.
Okei. Täytyy kai odottaa. Onko sulla kylmä? Joo. Täytyy kai odottaa, että... Joo, mennään johonkin suojaiseen paikkaan. Joo. Mutta mä tiedän hyvän suojaisen paikan. No niin, mennään. Täällä. Okei, saaks mennäänkö? Joo, me vaan. Ihanaa. Okei, mäkin tuun. Niinpä onkin. Missäköhän Rachel on? Niinpä. Hei, mikä paikka tää on? Hei, mikä tää on? Keppi. Mikä tää on? Joku roska vaan. Joka paikassa on kiviä. Missäköhän tytöt on? Kumpa ne tulis? Täällä on kylmä ja tylsää olla yksin. Menen tähän jonkun kolon, missä mä sit on. Kaikki mun pitää tässä olla. Tai sit mä menen tänne. Tässä on muuten hyvä paikka. Meidän pitäis varmaan ruveta nukkumaan. Mennään tähän. Joo, niin on. Mennään. Apua! Hei! Alice, herää! Mitä? Kuuliks sä ton? Minkä? Joku huus apua! Mennään! Apua! Joku huus apua, se oli täällä. Apua! Auttakaa! Täällä on kylmä. Älä viitsi. Ensin minä ollut. Kuinka vaikka, jos se edes tulee uudestaan. Apua! Niinpä. Otetaan tää mukaan. Ei voi takkaa. Siinä on nyt kylmä. Okei, mennään. Rachel! Amanda! Onko sä ollut täällä koko ajan? On. Miss Alice. Se on tuolla. Ai. Hyvä, että te olette täällä. Niin. Paitsi kyllä tää metsä on iso. Niin onkin. Mutta tässä on lämpöisää. Mä teen teillekin tälleen ison alueen, missä me kaikki voidaan olla. Täällä on siis ne 3. Sitten mä kaivat siitä siihen kuopa. Ja nyt kyllä Amanda saa olla keskellä, koska sehän löysi mut. Niin. Niin. Mä menen vähän tänne päin, koska siinä on iso kivi. Onko nyt kaikilla lämmin? Joo. Meidän pitäis muuten mennä kotiin. Niin pitäis. Mennään. Ja tulkaa perässä. Joo, tullaan. Ottakaa mua. No. Mennään. Oi. Mennään. Joo.